Okei, moi vaan kaikille ja tässä videossa taas siis Fortnite osa 4. Joo, osa 4. Eli, joo, nyt tän... Joo, mennään soloon. Ui, tää on kyllä lujalla. Pitäis vähän hiljaisemmalla. Mitäs meillä on täällä tehtävänä? Mennäänkö vaikka tonne? Mä en edes tiedä mikä paikka toi on. Joo, noin. Eli, jos itse asiassa pistää tosta... No, meillä on sama. Eli, pitkästä aikaa yksin oleva Fortnite-video, eli täällä ei ole ketään mun kanssa. Ja... Ei. Vähän pikku bugi tossa. Ja mä aion ehkä tehdä jossain kohtaa semmoisen asteen pelkillä vihreällä aseella. Mä en muista oliko se unkommoneita vai kommoneita. Ja pelkillä vihreillä aseilla pitäisi niinku... Ja kaikki hiili lasketaan tietysti niinku kaikessa asteessa. Ilman hiiliä ei voi voittaa peliä. Eli mennään tänne. En mikä toi on edes nimeä tuolla paikalla, minne mä oon menossa niinku. Ja mikä tää mun skini? Joo. Mä haluan tätä default skiniksi, mutta tää olikin tää mun ensimmäinen skini, tää Fistic. Agentti Fistic. Mä haluaisin sen original Fisticin kyllä. Ja kiitos kaikille. Tosta on tullut mun suosituin video tästä mun viime videosta. Pelkillä nitrofistseillä, vaikka Tekno ei kyllä saanut edes niitä. Mutta siis kuitenkin. Se on silti mun suosituin video tällä hetkellä. Täällä on heti medkittejä. Ui. Ja ase hyvä. Koska mä luulen, että tänne tulee joku. Eikö täällä oikeasti missään arkkua? Eikö tää Zero Build varmaan? Hei jes, täältä papan kalja. Mä pistin vanhojen aikojen kunniaksi tän agentti Fisticin. Hei, miksi mä en huomannut tätä? Software grenade. Hei, täällä on meillä joku assault rifle. Mitä tässä tehtävässä pitää tehdä, minkä mä äsken? No. Ai tuolla on joku tommonen. Mä luulen, että se liittyy johonkin tähän. No niin, mä sain mun tehtävän tehtyä. Hyvä. Nyt mä voin lähteä täältä tuolla... Minne se nyt meni? Tuolla toi vessaan. Joo, tässä on ihan hyvä tähtäin.
Tailes meni. Harmi paikka. Okei, no mennään sitten kävellen, kun ei kerran kello. Okei, nyt mä en jostain syystä pysty käyttämään tätä papankaljaa. Hei. Miksi tää papankalja ei toimi? Niin kuin näette, mulla ei oo tuolla ollenkaan hiiliä, niin cannot do that now. No jaaka, ei sit. Tuolla näyttää olevan meille auto. Pistäkää kommentteihin, jos kukaan edes haluaa muuhun kommentoida. Niin, siis jos kukaan edes haluaa kommentoida mun videoon. Mutta, niin pistäkää ihmeessä, onko teidän mielestä nämä uudet autot ihan liian OP? Jei, mitäs nää on tällaisia tänne jättänyt? Tässäkin on mahtava tähtäin. Mä tykkään tästä Holo-Optic tähtäimestä. Vihdoin mä muistin sen nimen. Hei, mennäänkö tonne... missä se on? Tuolla Reckless Railwayseen. No, niin. Ja tosiaan OG-tyypit muistaa, mutta mähän on Herra Hakkarainen kautta Mr. Juusto. Mutta puhelinkanavat meni vähän vinksi fonksi. Ja nyt mä oon Zeddar Juusto. Ja pistäkää kommentteihin, mä haluan please tietää, mitä voi tehdä short-videoita tietokoneella. Please kertokaa mulle, mä janoan sitä tietoa. Stormbonu. Jaha. Oho. Mutta sitten kun tulee 20 tilaajaa täyteen, mä ehkä teen teille liven. Fortnite-liven. Mä en voi luvata ihan tarkkaan, mutta kyllä mä aika varma on, että mä pystyn tekemään liven. Kunhan mä en sen vaan opin, miten se tehdään. Miksi mä en pysty ottamaan papan kaljaa? Please, mä toivon, että te pistätte mulle kommentteja, koska kokeillaan sitten käyttää näitä. Miksi mä en pysty käyttämään mitään hiiliä? Lakaako tää nyt Nice restore trails. Ja älkää ihmetelläkö, jos mun R kuulostaa semmoiselta oudolta, koska mulla on R-vika. En mä tiedä parantuuko se koskaan, koska se on ollut mulla siitä lähtien, kun mä osasin sanoa R:n. Jos ootte huomannut siis, mutta mulla on R-vika. Jaha. Hei, mitä vaikka tässä tulee? Näettekö, tässä lukee cannot do that now. Miksi en voi tehdä sitä nyt? Missä muualla on sitten vai muka tän tehdä nyt? Miksi minä en voi käyttää tätä? Hei, nyt löydetään. Huomasiko se mut?
Tietysti se huomasi. Itse mä vihaan noita autoja. Pelataan nyt toinen peli tästä vielä. Itse mä vihaan noita autoja yli kaiken. No, ei voi mitään. Tyhmät autot. Niin vihaan niitä autoja. Ja pistäkää myös kommentteihin, mikä on, mä voin pistää tonne, jos te ette muista tätä kysymystä. Mutta mikä on teidän mielestä paras ase näistä? Bursti, SMG, Dessu vai Snipu? Pistäkää kommentteihin. Vitsi, mä niin vihaan noita autoja. Tuolla ei voi mitään. Toi tulee päälle. Ensin tulee päälle, sit se alkaa pommittaa tuolla ihme tykillä. Tuolla turretilla ja sitten mä oon dead. Ei sillä voi vaan mitään. Mä niin vihaan tätä päivitystä. Puolia. Tässä on ollut hyviä aseita, nitrofistit ja muutenkin. Mutta tässä on kaikista huonoin puoli varmaan tässä päivityksessä on autot. Okei, mennään tonne. Tuolta saa Dessu. Mä tykkään niin paljon Dessusta, että tuolta saa joskus tai no aika useinkin Dessun, kun mä menen tonne. Epic Dessu yleensä tulee sieltä. Toivottavasti siinä ei tule hirveästi tyyppejä. Mut jos joku puskee sua ensin, tulee autolla päälle. Sitten sulla menee puolet HP:stä, sit kun se vielä ampuu pari kertaa sillä turretilla, niin sä oot kuollut. Ei sillä voi vaan tehdä mitään, paitsi jos menee sen auton kyytiin. Okei, no niin, mennään tänne. Ja pistäkää myös kommentteihin, vaikka kukaan ei kyllä kommentoi. Mutta pistäkää silti, jos joku haluaa kommentoida. Niin pistäkää, mikä on teidän lempi-seasoni. Chapter, mikä on pistäkää siihen teidän lempi chapter ja sitten perään chapter joku ja season joku. Mä oon pelannut vaan 3 seasonia. Mä oon pelannut nyt. Tää on mun 3. seasoni, mitä mä pelaan ikinä. Niin no nitrofistit ainakin. Tällä kertaa ei tullut Dessua. Mutta mun lempinen seasoni mun lempi on Chapter 5 Season 1. Helposti. Koska no, siinä oli turtlesit. Mä en osaa enää puhua kohta. Turtlesit ja muutenkin se oli tosi hyvä seasoni. Siitä meillä on hiiliä. Tuolta. Muistatteko te vielä mun ensimmäisen Fortnite-videon? Se oli kyllä aika outoa pelaamista. Mä en osannut silloin vielä yhtään pelata. Mut nyt mä oon oppinut jo vähän. Ei mua haittaa, vaikka te vihakommentoisitte, vaikka ei mulla kyllä mitään vihakommentteja tuukkaa. Koska kukaan ei kommentoi. Mä oon vielä niin aloitteleva, että ei kukaan löydä mua täältä. Paitsi jotkut. Niin. No niin. Nyt me voidaan ottaa tästä auto. Mennä tänne päin.
Restore Grillsiin. Täällä... Eiks täällä oikeasti ole ollut ketään? Ja nyt sitä tulee heti kun mä sanoin, niin... Tulee tietysti autolla. Mitä mä voin tällä, että se tulee autolla? Mitä mä voin sillä? Älkää yrittänyt noista viesteistä. Heti kun mä sanoin, että täällä ei oo ketään, niin sitten tänne heti on pakko tulla joku. Kumpi on teidän mielestä parempi, toi Burst SMG vai tää... Se Gatekeeper SMG? Mä nyt vähän pelottaa toi auto. Okei, mä lähden nyt. Se ois moikka. Hei, tuolla on meille turretti. Ui! Ootas, mikä toi on? Mä rikon nää kaktukset vaan sen takia, että ei muut saa hiiliä. Tää on ihan, onks teidänkin mielestä ihan liian OP nää autot, koska te ette voi sillä mitään, jos ajaa teidän päälle. Sitten se alkaa vaan pommittaa noilla turretilla sua. Okei, no mene nyt. Jep. Noin sitten. Oota, minne me mentais? Mennään tänne. Ja täällä on ihan meidän nenän edessä. Joo. Mä haluaisin pizzat takas peliin. Ne oli niin... Hei, tuolla on tyyppi. Meillä ei edes vielä yhtään tappoa, hei. Älä nyt heti lähde karkuun. Ja bossia mä nyt aion haastaa. Hei, onko tuolla... Hei, miten mä en nähnyt tätä täällä... Ai niin, täällä on tää uusi ase, tämmönen... Ja kuka mua ampuu? Hei, miten tällä voi olla teammate? Aika sillä on botti. Kuka mua taas? Nyt yhtäkkiä alkoi tulla heti mähinöitä. Missä se on? Miten tuolla... Onko toisen teammate tuo, mikä mä tapoin ihan äsken?
Miten tänne nyt yhtäkkiä alkaa tulla ihan hirveästi porukkaa? Nitro Splash. Mennään takaisin itse asiassa tänne päin. Vedän nyt tätä sieltä naamariin. Oh. Täälläkin on tämmönen. Pitkästä aikaa vois mennä vähän mopoilemaan. Siis moottoripyöräilemään. Hei. Tuossa siellä. No niin. Mennään sitten Nitrofistsäille. Miksi sä juot tota juomaa, kun se ei auta sua mitenkään? Se vaan luulee pääsevänsä karkuun. Okei, nyt on vähän paha tilanne. Täällä on jotkut mähinät nyt käynnissä, mutta mun on nyt vähän niinku pakko hiilata. Mitä? Mistä mä sain? Joo. Mä menen tonne mähinöihin ihan justiinsa. Noniin. Siitä nap. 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 Eiks mulla vieläkään muuten shotgunia? Hei, Enforceri. Niin ja muuten Enforcerit tuli takas. Jos ette vielä tienneet. Eikä? Jes, mä sain paremman burstin. Ei. Miksi en oo käynyt täällä? Vähän suspicious. Okei, mihin mä vaihdan? Mä tarviin medkittejä. Mä vaihdan sen tohon. Ai niin, tuolla on toi pomppujuttu. Mut pistäkää tosiaan kommentteihin, että milloin seasonilla ja chapterilla te aloititte. Jee, tässä on hyvä tähtäin. Nyt mä taisin päästä vähän pitemmällä. Mä olin viimeisellä 30. Hei, onks täällä joku? Hello. No, aivan sama. Mulla on 6 Miten mulla on yhtäkkiä 6 tappoa? 10 minuuttia sitten. Kuinkahan kannalta tässä on mennyt tätä videoa? No niin, kattokaa nyt. Ei voi tehdä mitään. Kattokaa. Sä et vaan voi tehdä tolle mitään. No, tää video nyt alkaa sitten olemaan tässä. Mä niin vihaan noita autoja. Niin. Lockburn vaan. Mm. Mm. No niin. Mene jo loppuun. Loppuun. Mene. 5 Battle Starsia.
Okei. Okay. No, tää video alkaa olemaan tässä. Ja se ois moro.